Cioè, ci sono gusti da un quarto di ore. Non è che è molto celente. Tuu pihalle. Tuossa, aivan alla. Näetkö, mikä jättiläinen? Maailman suurin puutti. Mikä tuo? En mä tiedä. Se on näiden neuvostotiedemiesten itse luoma eläin kyllä. Koska aihe tuo nyt on normaalia. Tuu takas, oli niin mieletön näkyy. Vielä siellä, niin se rupeaa maistumaan teiltä. Mutta miten tämä pysyy? Toivotamme teille miellyttävää matkaa.